Minusta se oli Eikö Danielilla ollut aika hyvä tilanne? Sillä on kai sotilas enemmän, mutta eikö Tomilla ole aikavoinen hyökkäysasemassa? Tosi se asema. Kyllä se nyt vaikuttaa, että Danielilla on sottu enemmän ja sitten sillä on aikaa vaikuttaa. Tunti vastaa 10 minuuttia. Siinä oli iso aikaetu jo. Siis mitä se on minuutti kanssa? Tuo on silleen hyvä lähetti pari. Se on jo aktiivinen ase, mutta... Joo, ei tarvitse. Aikaa 1 minuuttia. Niin yksi, että mä katson, että sillä on. Joo, mutta en mä ajatellut, että sillä loppuun esimerkiksi vaikka pitäisi voittaa tai hävitä, niin se nyt on vähän sellainen, että ei sitä nyt yksi. Joo, mutta en mä muista näistä. Niin kuin... No Marin suosittelee nimenomaan just niin kuin sä pelasit siis ensin lähettikemistä. Se on tarkempi kuin tuo lyönti heti, koska silloin mulla on mahdollista ratsulla C-puolta joissain jatkoissa. Onhan tässä pelattu siis vaikka minkä näköisiä ideoita F3, mutta tää on niinku selkeästi... Ja nyt mä joudun pistää ratsun tänne DC-skaan. Tai, joo, en mä tästä muistanut. Vaihdot tänne on ok, mutta Marin ei ollenkaan huomioon, että tätä lähti D6 siirrytään siinä omassa kirjassa. Tämä on aika kiva, niin kun tässä on hyvänäköisen kompensaatio. Joo, miten tuo Daamia 4? Sitten tulee Daamia B6, mä otan tonne. Ja mitä on valmiina? No, itse asiassa näin typerä siirto, kun lähti D2, niin kun, että se on ihan... Musta saa ihan mukavaa aseman siitä, että toi WB6, sä et voi siis tuonne lyödä, kun mä lyön tonne, ja pitkä putkikin on huono. Se näyttää aika riskeltä. Joo, sit mulla on mä saan tästä, mulla on jopa siis tällaisia siirtoja jossain tilanteessa, voi vetää Daamiseen kuutta väliin tuohon ja hakea sit ratsulle B6 paikkaan. Kyllä tämä oli ilman muuta se oikea siirto. Tässä on itse asiassa kriittisin siirto on Daami B5. Joo, se näyttää joo. Koska mä en voi pelata A6, kun tulee lyönti tänne välissä ja sitten tois kuntoon. Tällä tavalla sä saat sen sotilaan varmasti siis tällä Daami B5. Ja sitten tulee putki, lyönti, H6. Mut kiva, mä arvasin, että näitä ei ole laudalla hauska tämmöisiä jatkoja. Kyllä, niin tässä on kyllä aika huikea kompensaatio musta siis noin. Ja sit tulee ensin tulee A6 eli haetaan sakkia tuolta B4:stä. Se olisi tietysti kiva. Sitten joutuu vetämään daamin kun naamin ja sitten tulee välissä vielä toi. Sitten siinä on innoittava toi ratsojen kahteen voi vetää tuon lähettäjät 3, joutuu vetämään H3 ja heikentää vähän asemaansa. Ja sitten lähettä tulee takaisin E6. Ja ei kun hetkinen... Mitä kone sanoo tällaisista? Hyvä kompensaatio mustalla, niin kuin siis, että ei valkoisella missään nimessä ole etu. Että lähden melkein jopa niin, että pienikin virheliike, niin musta nappaa edu. Veikkaisin nyt aika balanssista. Tänne ei voi ottaa siis Daamien 7, se on tuplaa ottaus. Ei vaikuta muutenkaan hyvältä. Ei se ole. Tämä vähän tällainen... olikohan se, sit pitiköhän tämä vetää lähetti... Joo, mutta ei tällaista varmaan käytännössä kukaan lähtöä vetää silleen, jos vastustaa valmistautuneen itselleen. Joo, ei aika halua tähän joutua siis. Mä en edes huomannut Daamia B5. Mä katsoin Daamia B5. Mutta sitten mä en muista enää jatkoa, mitä me pelattiin. Mun mielestä sä jotenkin poikkesit. Sitten se lähetti D2 vielä oli ok, niin kuin, mutta olisiko sitten seuraavassa siirrossa, sitten mäkin olin ulkona, koska tämäkin oli mulle sen verran tuore muunnelma, niin eihän mä niitä ulkoa muistanut. No en mäkään kyllä näitä muistanut tästä tuoreen tai tästä. Ja se oli hyvin lyhyt. Marin totesi vaan, että Daamia B3 on joku pieni sivuvariantti siitä sen jälkeen. Että aika iso muunnelma tavallaan jäänyt täysin kattomatta. Niin kuin, että lähti D6, sä pelasit F3. Joo, taisin. Mä en ole ihan varma, koska mä ajattelin katsoa kolmas. Se on sun toinen, mutta sitten tulee H6. Sitten varmaan lyönti ja sitten linnoitus ja sitten mä katsoin vaan, että lähtiä 6. Joo, nimenomaan. Siis mä pelaan näin ja sitten mä pelaan lähtiä... Lähtiä 6 näin ja tässä on hirveen kompensaatio tästä näin. Jos sä pelaat näin, niin näin. Tässä on huikea kompi tässäkin. Niinku. Tomi saa pakotettua vissiin tässä lähtiä. Joo. Ja F3. Ottaako Tomi tässä? Varmaan. No toi aikapula voi olla aika kiusallinen. F3 näissä asemissa on hyvä kuusi pelata. Siis tässä on, mä en muista kumpi, mä muistan, että tässä oli vain kaksi vaihtoehtoa. Joku lyhyellä tai lähetti D2. Mutta mä en muista kuollakseni, kumpi niistä oli parempi. Mä luulen, että lähetti D2 oli parempi, niin mikä sä pelasit. Koska siis tässä tilanteessa, niin
nyt sun pitäisi melkein niin kuin lähteä hakemaan se sotilas. Joo, kyllä tästä nyt se otetaan eteen. Mutta sitten täällä on esimerkiksi daamisakit on olemassa. Joo, mitä vähän kauheammin tuossa vaan niin kuin pakko. Niin, mutta kyllä mä veikkaan, että Valkoinen joutuu siitä taistelemaan, niin kuin, että joo, saako se pidetään osaa. Eli mä luulen, että tuo lähetti ne kaksi ihan sen takia, että... Niin, mä oon yrittänyt vähän enemmän heitellä mieleen lähiaikoinnan väliin. Mä huomasin, että niin ekan siirto. Mä katsoin sit vähän, että mulla oli nyt vähän sellainen, että mä olin ihan silleen, että kyllä mä olen kattonut sun pelejä läpi silleen, että mä vähän muistin, että tuolla on mulla valkele yhtään mitään. Onks Tomi alkanut valmentaa jo sua? Ei vielä. Ei vielä, joo. Okei, no Tomi, mä kattelin vaan, että sä oot pelannut vähän katavalla, mutta sitten Tomi kanssa saa hyvät oppit siinä. Tomi on työläin, siinä muutamassa sitten. Sinänsä niin mä tiedän. Lähettideen 2, Fokus Lähettideen 2. Mä en muista enää. Siis mulla on semmoinen tunne, että tässä siinä... Voiko tuon D-video ottaa? Kato, mä vaan ajattelin, mutta vaan en uskasi kaikki sellaiset. Niin, mutta jos mä vaan vedän näin, niin... Joo, silloin on katoin. Se pitäis, kun mä vaan ajattelin, että oikein saa valmistellut jotain. Joo, nyt se jaostaa. En mä kyllä mitään hirveä, että tässä on ollut valmistellut. Siis mä en muista enää tätäkään, niin kuin, että miten tää nyt olisi mennyt, mutta ensinnäkin toi... Niin, tää on hirveän kivalti ihan joku nuolalle. Ja tai vaikka näinkin. Niin. Joku vaan tällainen. Ihan käytännössä, mikä tää on kehitys siitä, niin valkeaa vähän silleen. Mäkin ajattelin, että vaikkei se nyt olisi ihan teoriassa niin kuin täydellinen kompensaatio, mutta sitä on, niin on niin käytännön pelissä kauhean kiva pelata. Tämä on vaihtoehto, että mulla on niin lyödä tänne, mutta eiköhän tämä nyt vaan helpottaa sun peliä sitten. Niin, nythän sä voit lyödä jopa vissiin... Missä vaan on? Ei, se on vaan ollut pieni palus. Okei, se on sun. Kuuluuko se tuossa tarvi vai? Kuuluu se. Joo, joo. Niin, mä sain kersantin näyttää, että katsoin tää Varmaan kun pelataan D-bit ja uuraus, jota jää. Joo, mä kattelin tossa, että...
No tällä oli ainakin tällä vähän harvinaisempi, tällä oli vähän paremmat statistiikat kuin niinku hyvin vaihtoehtoja. Niin mä ainakin rupesin olemaan niinku noita linnoittaa sitä syrjää. Onks tuolla niinku... Eiks linnoitus oo vaan huono vai jonkun? Just näin. Eikö tässä ole joku muu syy, mitä on esimerkiksi, onko se rinnalla joku? Uhu, sit mä olin silleen, että onneksi teit aika nopeasti. Onkohan tässä D5? Mä en tiedä yhtään, se on 8,5. No, kyllä tähän varmaan kuulee. Siinä on joku semmoinen, että tulee D5-lähettely ja ratsulee, sitten tulee joku Daami G5, mutta mun mielestä ne toimii mun kerran aika hyvin. Munkin oli vaikea, mäkin vedin takin. Siinä siis se Daami ja 7 oli viime aikoina, tai siis parina viime vuonna, sitten se lahvojen pelien peli. Mä luulen, että se reppi kaksi peliä. Saattaa olla. Sitten on jo repertuaari, niin pistän ja sen jälkeen mä en oo kattonut, niin mä en tai sen jälkeen en oo niin muodat saakka olen kattonut. Mun mielestä nois, mitä mä katsoin viime aikaisiin pelejä, mä en oo kattonut mitään hirveen hekkaita tällä pelejä, niin Ratsu D3. Mikäköhän siinä on syynä? Mä oon tykännyt tästä murelmasta kyllä paljon. Mutta tänne ehkä se on hyvä sitten. No mun pitää varmaan olla se D5. On se nyt aikaa, että sä huonoa puolella? Ei, mun lähti pari. Katsotaan, se on varmaan vaan huono.